Anylo tässä terve ja tervetuloa seuraamaan Ally-serverille Direwolf 20 modipaketin peluuta ja osa taitaa olla 18. Täällä meidän kauniit arkkusysteemit rullaa edelleen. Ja edellisessä jaksossa saatiin ampparijuttuja alueille. Nyt meillä on jo vähän enemmän täällä. On kivistä ja soraaste kiviampiaine, mikä vaatii jäähytys, upgradein. Sitten tuolla kappas metsäampiaiset on valmiina, niin tänne piti olla vähän kosteutta lisää ja sitten niille valot. Mutta nyt kun meillä rupeaa noita ampiaisia tulemaan, niin meidän varmaan pitäisi vähän ruveta niitä analysoimaan. Ja siihen on sellainen työkalu. Ai niin joo, ketäs meitä täällä kaikki oli. Yksi tollo tuossa. Käyn istuttaa meillä älyttömän isoja puita tonne, niitä varmaan kohta mettä täynnä. Äitis oli tollo. No olipa rumaasti sanottu äitistä. Mä kerron sun äitille, että sä sanoit mun äitiä tolloks. Mun isi tulee ja vetää sua lättyy. Ei kun sun isi, anteeksi, en mä osaa näitä enää. Hö. Miten sä oot voinut unohtaa? Siitä on hetki aikaa. No ei sitä nyt niin kauan. Korkeintaan 40 vuotta, mitä helvettiä. Niin. No niin. Mutta nyt se analyzeri. Kumman sä teet? Vai teetkö molemmat? No kun, äärimmäisen hyvä kysymys. Se portable pitäisi joka tapauksessa tehdä, kun se on kummassakin reseptinä. Siis se analyzer vai? Ei analysti, vaan tuo portable analyzer. Oota. Mikä? Portable analyzer. Mikäköhän tuo analysti? Oota. Ei mä teen ton, mutta siihen tarvii tehdä toi Carpenter. Ja sitähän me ei ole tehty vielä, niin väännetäänpä semmonen ensin. Carpenteri, nää on noita Foresterin modipaketin juttuja ja... Oliks meillä... Ei, Sturdy casing puuttuu. Sturdy. Eiks mä tänne tän reseptinkin tehnyt? Kyllä. Tee. Noin. Ja Carpenteri valmis. Käytäänpäs se tohon kohtaan, niin nyt se saa vettä ja virtaa ja resepti puuttuu. Ai niinku tää oli... Olikohan tää vie virtaa oikeesti? No, se sanoi, että can't work. Aivan sama. Mä teen sen paikallaan olevan, niin... Se voisi ehkä olla semmonen parempi. Elikkä... Tää oli se, että on DNAta ja saa DNA-näyttöä. Joo, ne on sitten joskus. Niitä tarvii ja sitten tuossa Kendastrissakin. Olikohan muuten Kendastrissa itsessään jo? Mun mielestä siinä ei ollut. Tarkistetaanpa se vielä yhden kerran. Ei mun mielestä sillä ollut analyseri. Ei siinä sellaista ainakaan ollut. Ei, kun noin noita ihan muita juttuja siihen liittyy. Joo. Ei ole. Eli nyt mä en unohi, mitä mun piti ottaa. Redstone oli ainakin, ja glasspaneja, oliks meillä niitä valmiina? Oli tossa. Tää muuta siihen pitää olla. Yksi timaan. No niin, eli... Ja Carpenteri toimii niin, että ensin täytyy resepti vääntää tänne ruutuun ja... Sitten laittaa noin raaka-aineet tonne. Katsotaan, heti kerralla meni oikein. Nyt tehdään niitä, laitetaan noita. Ja sitten jos tää tunkee täyteen noita raaka-aineita, niin sehän tekee... Muistaakseni kaikesta mahdollista. Ei vaan, pitikö tässä klikata? Miksi ei tää tee tätä? Ai niin, lasit puuttu. Luonnollisesti. Noin. Ja nyt me saadaan kannettava välpätin, millä niin analysoida noita anaa. On vaikeeta kirjoittaa analyser.
Äärimmäisen. Anylosizer. Just se. Block version of the portable kine requires power and liquid honey. Mitenköhän tuo analyzerin saisi liquid honeya laitettua helpoiten? Myöskään sitä ämpärillä? En tiedä. Nonni. Joka tapauksessa meillä on yksi kappale näitä analyzereita valmiina. Mäpä sitten tois. Sä saat sit itsellesi tommos. Ihmettele sitä. Right klikkaamalla sen kertoo sulle juttuja. Sillä saa tutkittua mehiläisiä. Miksi tässä on nolla sarkes? Tarvii sitä ladata jotenkin. Se ladataan hunajalla, niin kuin kaikki oikeat työkalut ladaat. Okei. Okay. Ei meillä vieläkään ole toi serveriasetuksesta toi. Mä voin mennä. Menin jo. Niin, niin. Koska mulla sillä toi oli analyzeri tulossa. Mun mielestä meillä on hunaa ja droppeja. Katsotaas, kun mä oon myllyttänyt tuossa centrifugissa. On ei, on melkein stäkki. Ladataanpas sinne. Elikkä siinä on se ihan ensimmäinen, niin sinne ylhäällä siinä näkyy semmonen tipaan kuva, niin siihen laitetaan hunaa ja mä kyllä teen kohta sen kannettavaankin. Ei kun se paikallaan oleva, niin saa paremmin. Niin ja sit meillä on arkku täynnä noita, tai siis kaksi vuotta täynnä kaiken näköisiä ampiaisia, niin ihmetelläänpäs niitä. Mutta ihan ekana mua kiinnostaa, että kun täällä on meidän metsäläisamppareita, niin kuningatar oli pristinen, mutta droneista ei ollut mitään haisua. Ja näitä on kahdenlaisia, katsotaas. Elikkä tästä näkyy tota lifespan, production ja sitten miten tää tota tulee jälkeläisiä. Näyttäisi olevan tolerant flyerikin vielä. Ja nää on varmaan aika samanlaisia. Shortest life, slowest worker. Sorter life. Joo. Mut näitä täytyy pikkusen tossa. Kaatuiko sulla taas peli? Vähän vaan. Vähän vaan. Mitäköhän sä teet? Mä en uskalla edes kysyä. Noin. Line is not enabled on this server. Joku lens muuten aikaisemminkin tosta syystä pihalle. Se oli toi Lassi. Niin se varmaan oli. Elikkä sorter life. Ja noin. Mä en kyllä tehnyt yhtä, että mikä näissä olisi eroa, mutta katsotaas. Äläkä sinä mene sinne. Tolerant flyer. Totta kai me halutaan tommosen tolerant flyerin kanssa leikki. Noin. Ja sinne kun laittaa tosiaan droneja prinsessan, niin sieltähän tulee sitten kuningatar noista kahdesta. Heitelläänpäs noin tässä vaiheessa tonneja. Sitten se mitä mä ajattelin tehdä, niin nyt homman nimihän on niin, että mä katsoin, että oliko meillä niitä mutaatioita jossakin. Ei vaan olikohan tähän, nyt täytyy ihan luntata, kun mun mielestähän tuossa oli joku kirja tai työkalut, mistä näki noin, että mitä mutaatioita pystyi tulemaan. Muistaako Tommi? Oot sä leikkinyt ampiaisten kanssa? No, täytyy ehkä kaivaa tuossa jaksojen välissä. Tai sitten se oli. Pitäisköhän mun tehdä toi analyzer, mutta kuitenkin samaan tien. Elikkä siihen tarvitaan edelleenkin toi Sturdy Casein. Noin.
tähän mitään muuta. Ei tarvinnut olla mitään muuta. Kaikki muut oli. Tökätään sitä vaikka tohon. Ja tähän hunajaan. Saa laitettua droppeena tuonne. Mä teen nyt tuonne ulkopuolelle semmosen paikallaan oleva analysaattori. Ja sinne kun lyön tosta hunaja noin. Se ei ota hunajaa. Mitä ihmettä? Ai tää ei näitä honeydroppeja ota. Pitääks tähän oikeesti pumpata? No voi räkä. Katsotaas mitkä koneet tekee. Squeezeri pumppais honeydropista hunaja. Ehkä me ei tehdä sitä. Mechanical squeezerikin tekis. Tommi hakkaa tohkees. Kuuluu aivan älytön kolin. Miten mä saisin tän? Pitääköhän mun toi mekaanikas squeezeri tehdä kuitenkin tähänkin? Vai haluatko Mika tehdä? Eiks meillä oo semmonen? Se on käytössä. Pitäis tehdä toinen. Jos sä rykäsit sen, niin käytä Niin joo, kun sä tarvitsit siihen mengriliä nyt, niin sen squeezeri, mikä meillä aikaisemmin oli, niin sen mä käytin tohon reseptin, mikä on. Mutta se oli loppujen lopuksi aika nopea tehdä. Mä sillä aikaa rupean kentestaria vääntää eteenpäin, että me päästään tekemään mutatoituneita ampiaisia. Ja sitä varten me tarvitaan ton ensimmäisenäkin mutaken producer. No tämähän se on vekooti. Eli meidän tarvii tehdä jotain semmoista myrkkyä, mikä aiheuttaa mutaatioita. Ja se ei ole maito se. Nyt me ei voi tehdä kumpikin tuossa maakka. Me varmaan pitäisi tehdä toinen gridi, mut. Eikö olisi kyllä? Tee sä vaan tässä väliin. Okei. Okay. Mä pistän tein. Niin. Eli tähän tarvitaan taas turdy casing. Noin. Sitten kaksi power moduulea. Niistä oli reseptit. Noin. Taken producer. Sitten bronssikiaarea 2. Ja mutaken tankki. No nää on. Meiltä puuttuu glasspaneet. Olisikohan meillä niitä resepti? On. Sano muuten, jos tarvii ottaa toi magneettisormus pois. Niin. Ei mitään hätää. Joo. Nyt tuolta. Normaali. Mä en halua, että tää menee sekaisin. Noin. Hopperi. Uskomatonta. Meillä ei ollut yhtään chestiä järjestelmässä. Joo, resepti. Joo. No nyt niitä on. Ihan ekana. Käyvä särkää se tää tonne. Laitetaan vaikka tohon kohta. Ja tämähän vie sitten sähköä aivan hirveesti. 5 megaa vie tää mutaken producer. Sitten me tarvitaan. Olisikohan meillä muuten raaka-aineita nyt sitten tohon. Kun noita mutatoimiskoneita on. Mutatrone on varsinainen ja sitten on Advanced Mutatrone, joka antaa valita, että minkälaisia mutaatioita tulee, mutta no ei, kyllähän me tää nyt tää Advancedia. Tässä oli joku, mä muistelisin, että joku vei näistä osista niin paljon juttuja, mutta ei nää enää ole.
siis emeraldeja, mutta kun nyt meillä timanttejakin on tullut ovista ja ikkunoista, niin okei, hyviä, me voidaan tehdä tommonen. Onko tää advanced, vaatiks tää ton mutatronin? Joo. Eli rykäs tässä ensin mutatron. Onks mä näitä piirisettappleja tehnyt? Olin. 3 niitä tulemaan. Noin. Sitten power moduleita 1. Ja näitä tehtiin äsken jo. Sturdy case. Noin. Mulla on nyt kaikki, mitä mä tarvin. Ei, kun toi puuttuu toi Genetics Processor. 4 timanttia Ender Pearli. Tuli kallista. Noin. Heitetäänpä se takaisin tonne, koska mä haluan ton Advanced Mutatronin välittömästi. Siihen pitää tehdä 2 noita lisää. 2. Ja 4 bronssikearia. Tehdään semmoinen, että bronssia laitetaan tulee lisää stäkki. Koska näissä sitä menee. Noin. Ja power module. Tämä ei niin paha ollutkaan, mitä mä muistelin olevan. Tehnyt bronssikäärät. Ikakone. Tehdään uudesta. Noni, nyt. Olitko tehnyt fluidukteja? En ole tehnyt. Okei. Mun täytyy katsoa, että suostuuko tää pumppaan tohon viereen. Automaattisesti ulos. Hyi, creeperi. Pitäisikö mennä nukkumaan? Voin mennä. Ei ku. Mä tuun kans. Ihan selvästi joku lähtee netrin vallotuksen. Ai niin, drakoni on tapettu. Et sit jos sitä meinaa, niin... Noin. Ja tää ei vie ollenkaan niin paljon sähköä kuin toi Mutagen producer, mutta vie kuitenkin tääkin. Ja katsotaas nyt sitten, elikkä mä tarviin vielä tohon, vai onko sulla resepti kesken? Ihan sekka menee. Mutta eipäs ihan sekka, niin mä lähden tonne lyömään amppareita, kun mä muistan, että meillä ei tää kommonia olla tuolla, mutta siihen me tarvitaan tosta, katsotaas. Kaikki on ignoble prinsessi. No olisiko täällä modestin puolella? Oho. Okei. Okay. Nyt on valmis toi mechanical user. Joo. Elikkä otetaan sit tosta tollanen Meadows prinsessi ja sitten tuolta katsotaas mitä ommekaan tehneet. Ai niin joo. Jei, kiitos. Tykätään se tohon auto-ejektiä. Jos mä laitan nyt tänne näin, niin sinne tulee propolista ja tänne tulee hunaja. Loistava. Muistaakseni äsken sanoi, että täällä creeperi näkyy jossakin. Miks tää analyzeri näin hidas? Toisaalta tänne pystyy lyömään isoon kasaan noita. Ehkä se olikin se juttu. Eiks meillä ollut niin uraania? On. Katsotaas tarviiko sitä käsitellä, koska uraani on jostakin syystä sellainen, että se aiheuttaa mutaatiota oikein hyvin. Niin. Mut se ei mene suoriltaan tohon. Mä annetaan uraanista, niin
inkotteja siinä tapauksessa. Noin. Tää tekee uraaniumista jelloriumia. No ei se mitään. Sehän ei haittaa pätkääkään, koska jellorium käytän ihan yhtä hyvin radioaktiivisena aineena. Ja tää tosiaan tekee niin jelloriumista nyt semmoista mönijää, että katsotaan meneekö se suoraan tonne Advanced Mutatroniin. Sillä aikaa me katsotaan, että miten me ampparit täällä näin. Täällähän on analysoitu jo niin automaattisesti tosta Shorter Life Slowest Worker. Kyllä se menee, mutta emptyä se näyttää. Joo. Ei, kun se menee tänne seuraavaan laitteeseen, joo. Kyllä joo, se hyvä. Se menee silloin ihan oikeaan paikkaan. Nyt jos mä sain sitä lisää. Eli nyt mä pystyn valkkaamaan, jos nyt on noi tekisi erityyppisiä, niin täältä suoraan, että mä haluan tämmösen Common Queen. Katoppas, näkyykö sulle tuossa Advanced Mutatronissa, niin toi noin mehiläistä. Joo. Elikkä sieltä tulee Common. Ja nyt se vaan tarvii yhden pikkujutun, ja tää on niinku tää halpa osuus, niin pitää tehdä tommosia Genetics Labvaree, mikä on klaspaneja ja yksi timantti, ja sillä saa 16. Eli tää syö timantteja sit niinku ihan reilusti. Mutta niitähän meillä on. Aika hyvin se vie virtaa. Nää vie aivan älyttömästi. Mutta joka tapauksessa tässä nyt, niin nyt me saadaan Common prinsessa, paitsi että geneettinen kokeilumme epäonnistu. Siitä tuli geneettistä jäteettä. Tarviskohan toi roski sinne? Ei tarvi, kun toikin pystytään hyödyntämään. Kato, ei se geneettinen jätehän, ei haittaa yhtään mitään. Okei, se on ihan loistavaa. No ei se nyt ole loistavaa, mä olisin kyllä mieluummin ottanut toi elävänä. Katsotaan, oliko meillä tällä... Tai taas tosta... Toi oli... Pristine ja... Sitten... Mihin mä tökkäsin? Tossa. Kokeillaan uudesta. Joo, nää vie niinku sähköä sit niinku ihan urakalla. Jee, mutta meillä on nyt Common Queen. Mua ärsyttää, kun tässä aivan varmasti oli semmoinen kirja, että mistä näki, mutta mä mietin, että olikohan se analyzeri sitten kuitenkin, millä sai katsottua. Mä en yhtään muista. Siis siitä on todella kauan, kun viimeksi leikkinyt noilla. Forestry. Just rupesin kattoon sama. Joo. Kun mun mielestä oli joku... Se ei ollut kirja. Olisiko se ollut kirja? Worktable Butler ei. Ei. Täällä on kyllä hauskoja täällä forestissa kaikenlaisia. Varmaan ATK sen kertois, kun googlaisi nopeita, niin saisi kaiveltua, mutta en mä kyllä nyt ulkoa muista. Katoo taas. Kyllä täällä on kirja. Katalukue. Katalukue. Teepäs katalukue. Mä teen katalukuja. List all available trade station trades. Ei, se ei silloin ole se. Ei ole se. Ei. No mut mä pääs katoa, että mitä mä tosta kommunista saisin tehtyä, koska onhan meillä täällä näin, niin bee breeding näkyy tuossa jeissä, niin mä tiedän, että tommonen cultivated me haluttais. Koska siitä taas sitten saa eteenpäin. Olisiko forestry manual sitten lähempänä? En mä tiedä. Ai tässä binnien modissakin jotain, millä näitä saisi tota...
niin roplattua näitä mehiläisiä. Tälläkin saisi tehtyä roi. Joo, tässä voisi olla itse kaksi näitä modeja. Mutta meidän pitäisi kokeilla nyt silleen, että otetaan tuolta... Mihin meni toi tonne ja toi tonne, niin me saadaan sitten siltä ainakin toi, mutta eikö meillä nyt ollut näitä droneja vielä oli? Tosta. Lähetäs vääntää. Ei niinku sit tuli queeni. Joo. Kiitos. Manual farming mail. Genetics. Database. Meidän pitää tehdä database. Miks et heti sanonut? Kumpi tekee database? Mikä näistä? Täällä on pinnis ja... Eiku Foresterin database. Sen nimenen palikka kuin database. Se täytyy. Oo, siinä on ihan tekemistä. No ei se nyt ihan älyttömästi. Ootapas mä katoa, oliko meillä noita... Mä oon myllyttänyt just sopivasti noin kaikki. 11 honeycompia löytyy ja... Tuot löytyy kanssani. Mä heitän ne honeycompit tonne järjestelmään. Koska se tartti niitäkin. Toivottavasti ei mitään tiettyä. Mä muistelen, että se ei vaatinut mitään tiettyä. Ops. Kaatuks sullakin? Joo. Mitä täällä tapahtuu? Äijät tippuilee kesken kaiken pelistä. Kaikkiko täällä joutuu itse tekemään? Kerkisit sä tehdä siihen vielä mitään osia? Jos turri casing ja... Ne oikealla keskellä, oikealla vasemmalla ne puuttuu just. Niitä olen tekemään. Joo, eli jos mä teen otan timantia noin tinaat, niin mä saan tehtyä sulle se analyzerin tonne. Mulla on se analyzer. Mä voin käyttää se, mikä mulla on kädessä. No joo, ok. Kunhan pääsen peliin. No okei. Okay. Onpas jännä. Mikäköhän meidän serveri, tää kyllä mä tiedän mikä meidän serveriä vaiva. Katsotaan, no otetaan pois. Too dry. Elikkä tänne pitää kans tehdä humidity. Miks mä tehnyt muuten niitä jo? Ei. Tiedätkö sä, taas kaatu samassa kohtaa, kun klikkasin tota reseptiin. Okei. Okay. Kokeilepas sä ihan samaa. Siis mikä resepti? Mitä sä oot tekemässä? Siis se database. Database. Elikkä plussan kanssa, kun laittaa järjestelmä. Plussan kanssa, kun yritin laittaa niin kuin siihen tauluun, niin se kaatuu peli. Katsotaan. Ja hei, jos peli kaatuu, niin tässä vaiheessa kiitoksia kaikille ja se on seuraavaan kertaan. Ei mulla mitään kaatu. Siinä kun on siinä databaseissa ne arborist chesti, niitä yritin laittaa. Aa, no mäpäs kokeilen sen. Joo, noniin. Kaatu. Mahtavaa. Hei. Eli pitäisikö ne laittaa käsiin sinne sitten? En mä tiedä. Mutta tässä vaiheessa taas kiitoksia kaikille ja se on seuraavana kertaa. Moi.